Herales mobiilitilaus on näppärä työkalu nopeuttamaan tilaamisen rutiineja. Tilattavat tuotteet on helppo skannata hyllyn reunaetiketistä, paketin kyljestä tai tilauskirjasta. Skannaamalla viivakoodin useampaan kertaan voit kasvattaa tilattavaa määrää. Voit muuttaa tilattavaa määrää myös skannausnäytön plus- ja miinusnäppäimiin. Tilattavan määrän voi syöttää myös numeronäppäimistöön. Kun kaikki tuotteet on skannattu, voidaan siirtyä ostoskoriin. Ostoskorissa voit helposti poistaa tuotteita tilaukselta. Voit myös vaihtaa tilattavien tuotteiden määriä joko numeronäppäimistöllä tai plus- ja miinuspainikkeella. Tilauksen viimeistelyn jälkeen voit jatkaa tilauksen lähetykseen. Toimittajakohtaiset tilaukset on helppo tarkistaa ja tilauksen toimitusajankohdan voi tarvittaessa vielä vaihtaa. Tilauksien vahvistuksen jälkeen ne lähetetään toimittajille. Nyt voit aloittaa uuden tilauksen keräämisen. Herales Mobiili, kätevä työkalu tilaamiseen, inventointiin, hintalappujen keräilyyn ja tuotetietojen tarkasteluun. Lisätietoja www.herales.fi